Tervetuloa suoraan Jäänsärkeet lähetykseen tänne Pasilaan ja minulla onkin suuri kunnia saada vieraakseni HIFKistä tuttu pelaaja, koska Kivikylä Areenallahan pelataan Lukko HIFK matsi pieni hetki vasta. No, mä teen nyt täällä Pasilassa etänä hommia. Joo, jaa. Niin, että peli onkin Ilvestä vastaan eikä HIFKiä. Okei, no meni vähän vituralle. Joo, selvä, kiitos. Moi. Joo, päätänkin lähetyksen täältä Pasilasta tähän.